Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Miten on kesä mennyt? No ihan hyvin, että vähän ollut töissä vanhusten palvelutalossa ja respassa ja sitten käynyt interleilaamassakin vähän pitkin Eurooppaa. Missä kaikissa paikoissa kävit? No 3 viikkoa mahtui toi Stokis, Köpis, Saksassa käytiin useammassakin paikassa ja Luxemburg, Brysseli, Amsterdami, Varsova ja Praha. Eli aika monessa paikassa kerkesit käydä. Okei, no Seiska uutisoi tuossa pari viikkoa sitten suunnilleen, että BB Marika ui lähes alastomana Rihannan keikalla. Katso kuvat. Niin, oot sä itse nähnyt tämän uutisen? Joo, ja siis mun rakkaat ystävät ja tuttavat ja näin, niin oli Facebookissa kuumaa kamaa linkittää sitä ja joo, kyllähän sitä otsikkoa vähän ihmeteltiin, mutta onneksi mä oon nyt synttärilahjaksi ilmeisesti saamassa ton märkäpuvun, niin ei tarvitse käydä enää niin kuin lähes alasti bikini yläosassa ja alaosassa uimassa. Niin tulee asiattomasti kuitenkin. Niin, että aika irstasta. Niin. Siis beach party kuitenkin, mieti. Niin. Oliko siellä muut sitten uimassa sun lisäksi, vai olit sä ainoa, joka siellä ui? No okei, ehkä ton takia se ylipäätänsä huomattiin, kun siellä ei ollut kyllä mikään ihan hirveän aurinkoinen päivä. Niin ja siis olin kuulemma tukevassa humalassa alkuillasta, että se oli se 2 siideriä, kato. Niin sit mulla oli kaveri, joka oli vähän tukevammassa humalassa, niin sen kanssa käytiin vähän vedessä riehuus, että ei siellä muuten jengi hirveästi riehunut, mutta jääkö siitä keikasta mitään mieleen? Olit sä niin kännissä, ettei jäänyt keikasta mitään mieleen? No siis herra jumala, mä menin kuulla 8.30 seuraavana päivänä töihin. Siis illan aikana niin join tosiaan sen 2 siideriä ja keikan aikana niin oli ehkä kavereilla pieni taskupullo, mutta Mutta Seiska vähän liioitteli ehkä sitten. No Seiska lähde ehkä vähän liioitteli, mutta toisaalta mulla on syntymähumala vähän sen verran, että voi joskus tullakin sellainen vaikutelma, että olisi humalammassa kuin mitä on. Niin. No mennään sitten tähän Big Brotheriin. Sä olit tosiaan viime kaudella BB:ssä mukana ja tulit toiseksi, niin miltä se tuntui, kun tulit toiseksi? Osasit sä odottaa silloin, kun sä lähit mukaan, että sä tulet toiseksi tai ensimmäiseksi, vai mitä sä odotit? No en mä oikeasti osannut hirveästi odottaa, kun on just silleen, että niinku miettii, että no okei, voi olla, että ekan viikon jälkeen lähtee, että saatan aika paljon ärsyttää ihmisiä. Ja sitten kuitenkin niin yleensä mulla on ihan hyvät tarkoitusperät ja näin, niin ajattelin, että saattaa sitten olla, että vähän pidemmällekin veisi se, mutta mä ajattelin, että ihan missä vaiheessa vaan voi tulla lähtö, niin kyllä se silleen yllätti, että sitten kuitenkin noin pitkälle pärjäs. Niin ja silloin kun sä menit taloon, niin eikö se ollut silleen, että kaikki asukkaat luulee, että sä oot kännissä tai jotain, että sä menit sinne vähän sekopäänä vai miten se oikein meni? No olit sä ihan kännissä? Tuskin on. Ei ollut siellä niin, no en voi nyt kertoa yksityiskohdista, mutta siis eihän siinä niinku, ei saa puhua. Joo, ei, niin. joo. No, mutta siis tosiaan, niin, siis en mä ollut pystynyt mitään kännejä vetämään siinä. Niinpä. Mutta mulla oli jotenkin jännästä, että just ennen kuin se alkoi, niin jotenkin mä olin siinä, että no mua ei edes stressaa ja ihan rennostihan tää tässä menee. Ja sit ei ollut jotenkin yhtään henkisesti valmistautunut. Ja sit kai se on silleen, että ihminen stressitilanteisiin, että jos henkisesti valmistaudut, niin sit sä pystyt ottamaan ne vastaan, mutta jotenkin sit mä yhtäkkiä olin siinä tilanteessa ja sit mä olinkin ihan pihalla ja Herra Jumala ja alkoi stressaamaan ja sit oli niin järjettömän jännittynyt, että ei tiennyt yhtään, kaikki muut sosiaalisoituu ja tutustua ja ei itse tiennyt yhtään miten päin olla. Että olit vähän sekaisin, niin kuin tuossa äsken J. Karjalainen laulaa. Joo. No sitten, mistä sä sait idean lähteä mukaan Big Brotheriin silloin viime vuonna? Että mistä tuli se idea? No siis periaatteessa idea alun perin lähti jo useampi vuosi sitten, kun mä olin Irlannissa au pairina ja olin syksyksi palaa Suomeen ja ei ollut duunia eikä ollut mitään sellaisia sitoumuksia, niin ajattelin, että hei, toihan on, että mä huvikseen haen ja kaverit oli jotkut sanoneet, että pitäisi ja sit niinku se idea vaan sit palasi, kun oli taas vähän sama tilanne, että ei ollut mitään. Niin sitten miettii, että se olisi varmaan ihan hyvä kokemus tai mielenkiintoinen kokemus ja mieluummin katuu tehtyä kuin tekemättömiä juttuja. Niinpä. No miltä sitten tuntui salata toi tieto, että sä oot päässyt mukaan? Että kerroit sä sitten kaikille sukulaisille ja kaikille heti vai piditkö salassa? Oliko se vaikeeta?
No eihän sit hirveämmin voinut, että olisi ollut vähän huono, jos olisi puoli kaupunkia ja puoli Suomea tiennyt jo, että kuka sinne on menossa. Et ei sinne varmaan enää sen jälkeen olisi enää ollut asiaa. Niin. Olihan se vähän jännittävää pitää, mutta sai sitten tiettyjä kikseikin, kun kuvitteli just joidenkin melko läheistenkin ystävien reaktioita, kun ne on silleen, että ei hell, että tossa se nyt on, että mitä ihmettä. Niin. No, hävettikö sinua missään vaiheessa lähteä mukaan tämmöiseen tosi TV-formaattiin, jolla on niin kuin aika mielipiteitä herättävä maine, että monilla on erilaisia mielipiteitä tästä formaatista, niin hävettikö sinua, tai siis silleen, että miksi mä nyt lähdin tähän suostumaan mukaan, tuliko semmoista ikinä missään kohtaa? No periaatteessa ei tullut, koska kuitenkin niin tietää, että silloin että osa pitää sitä niin nolona juttuna kuin mahdollista ja että kaikki on säälittäviä luusereita, julkisuustyrkkyjä ja varmaan päästään vielä ja kuka sinne menee ja näin. Mutta just itse otti sen kokemuksena ja ei mua oikeastaan silleen kiinnosta, että mitä jengi ajattelee, että ne saa tykätä mitä tykkää ja mä halusin sen kokemuksen tai siis päätin lähteä yrittämään, että millaista se on. Niinpä, ja ihan hyvin sitten meni kuitenkin. Vai onko siellä jotain semmoisia, jota ei olisi pitänyt ehkä tehdä siellä talossa? Onko monia semmoisia asioita? En tiedä, että ei nyt sillä, että viinan kanssa ehkä olisi joku tietty känniltä tai parikin, niin olisi voinut vähän iisimmin ottaa. Ja näin, mutta en mä nyt jaksa sitä silleen niinku katua. Niin. Onhan se eri asia, kun sä yleensä kavereitten kanssa ryyppäät ja mokailet, niin niitä ei näytetä telkkarissa. Mutta kyllä se V-tuulu niistäkin on jo hälvennyt. Niin. Niinpä. Mutta sä olit ainoa asukas, joka oli kaikki 96 päivää. Tiesitkö tätä? Hei, kyllä tiesin, kato. Hyvä. niin miltä se tuntui sitten? Miten muut oli? Paljon Niko oli? Oliko se tuli pari viikkoa myöhemmin, eikö se ollut noin Niko ja Nino? Joo, siis ei niillä ollut itse asiassa vissiin iso ero, että olisiko ollut just 1,5 tai pari viikkoa. Et suunnilleen kuitenkin sama aika oli. Mutta sä olisit niinku tavallaan ollut se oikea voittaja. Onko tullut ikinä tämmöisiä mietteitä, että kun se oli kuitenkin, eikö se ollut tosi pieni se ero teidän välillä, että kumpi voitti sen kisan? Joo, siis se kuulemma, sehän meni silleen, että näin ja näin ja näin ja näin. Mutta sitten taas, että ei sitä kannata silleen miettiä, kun kuitenkin kelaa, että Nikokin oli siellä ollut sitten aiemmin. Niin, että onko mä sitten se oikea voittaja. Että jos se on kuitenkin ollut yli puolet kauemmin kuin minä, jos edellinen kausi kanssa lasketaan mukaan. Niin. No, mites sitten, että oliko jossain kohtaa, tuliko talossa semmoinen olo, että nyt haluaisi jättää leikin kesken, että ei enää jaksa tätä, että kaikki tuijottaa mua 247. Tuliko siellä ikinä semmoista oloa, että niinku siellä nyt on ihmisiä kattelee mua, että mitä nyt pitäisi tehdä, semmoista, että miten nyt käyttäytyy tässä kameroiden edessä? Joskus iski paniikki ja jotenkin ei ajatellut, että se juttu menisi kuitenkaan niin syvälle tai siis silleen, että kuitenkin siellä voi tulla ne fiilikset aika intensiivisenä ja ei se aina ole just sitä, että joo, biletetään ja näin ja sitten kun siellä selittää jotain juttuja päiväkirjahuoneesta tai näin, niin tuli sellainen, että niinku, siis todellisuudessa niin se on ihan kiva, että ihmisiä näkee syvempiäkin tasoja ja eihän sitä oikeasti jengi sitten jälkikäteen muista, että kuka siellä on mitäkin sanoja ja näin, mutta tuntui sitten tavallaan, että inhottavat nyt ihmiset jotenkin tuntee, mutta liian syvällisesti tai muuta. No, mites sitten, että seuraavaksi siirrytään tähän sun toivebiisiin. Jatketaan sen jälkeen vähän BBstä tämän biisin jälkeen, mutta sun biisi, jonka sä oot valinnut nyt tämän illan lähetykseen, on La Roux ja Saviour. Sanoin mä ihan väärin. Miten se lausutaan oikeasti? Itse asiassa La Roux on mun lempibändi, mutta se on ranska, niin mä luulen, että se on La Roux, joku semmonen. Ja mikä Saviour? Savior. Finally my savior is here. Joo. No kerro, miksi tämä biisi on sulle tärkeä? Minkä takia sä valitsit sen nyt? Laru on mulla oli ihan järjettömän vaikeaa valita, että mikä nyt on mulle maailman tärkein biisi. Ja tää on yksi semmonen, että mikä jotenkin on liikuttanut, tai tämä artistin tuotanto muutenkin. Että sieltä on vasta yksi albumi tullut, ja tämä biisi on sellaiselta albumilta vielä extra biisi. Ja BB:ssähän itse asiassa niin tämä Larun Info the Kill, niin mä toivoin sen about 5 kertaa, vaikka me saatiin tosi vähän musiikkia siellä. Mutta se on jännä, että toi Larun Bulletproof,
Niin just silloin, kun mä erosin mun eksän kanssa ja oli vähän rankempi paikka, niin sit siinä oli just silleen, että this time baby, I'm bulletproof. Ja sit niinku infotekillä oli vähän niinku nonni, että nyt vähän yli ja uutta saalista. Ja no ei mulla nyt oikeastaan tässä mitään savioria kiikaris, mutta jotenkin niinku tää biisi, niin että se laru on vaan niin ihana ja sit tästä tulee sellaiset tosi ihanat fiilikset, että no seuraavaksi kuunnellaan tää La Rue ja Savior ja nyt sä pääset täällä studiossa fiilistelemään tämän loistavan biisin parissa ja sen jälkeen jatketaan sitten vielä hetken aikaa Marikan kanssa. No niin, nauttikaa, tykätkää! Siinä kuultiin La Rue ja Savior ja tää biisi oli tosiaan BB Marikan toivebiisi. Onko tää typerää kutsua sua BB Marikaksi? Onko alkanut jo ärsyttämään toi etuliite? No onhan se sinänsä vähän typerää, koska mä oon ihan Marika vaan, joka on ollut BB:ssä, et ei BB Marika, mutta toisaalta kun se on helppo muistaa ihmiset siitä, että sanoo vaan, että BBC-jäseni. Niin sitten tulee paremmin mieleen. No, mutta Marikaksi kutsun tästä lähtien loppuvaastiksen ajan. No, mutta kuitenkin monet on sanonut, että Big Brotherin viime kausi on ollut yksi tylsimmistä. Ootko sä kuullut tästä näin? Joo. Niin oliko se sitten niin tylsempi kuin edelliset? Tuliko sulla semmoinen fiilis, että nyt noi ei käsikirjoittajat keksi oikein mitään? No mä en oikein tiedä, että kun mä sitten sen jotenkin sisältäpäin näkee niin eri tavalla kuin ulkoapäin. Että kyllä mulla nyt välillä tuli mieleen, että Herran Jumala, että siis me istutaan täällä sohvilla ja läyhätään kaikkea ja niin kuin meillä on itsellämmekin ihan tylsää, että miten tää voi olla joillein muille viihdettä, mutta mitä mieltä sä oot sitten niistä, jotka otti 247 ja katteli sua sitten sieltä ja kaikkia muita? Oisitko itse ottanut? No itse asiassa siis mun Excel oli, oliks pari vuotta sitten 2 vuonna, niin 247. Niin ne on ihan kivoja silleen, että ne on siinä taustalla. Et en mä usko, että kauhean moni silleen on jatkuvasti, että se 247 siellä kattelee ja näin, mutta monilla voi olla just silleen, että sit ne on vähän taustahälyä kotona ja sit jos sattuu jotain mielenkiintoista juttua tulee tai näin, niin sit seuraa. Joo, itselläkin oli tosiaan se 247 tullut. Sain sen, joo tosiaan just taustalla, että ei sitä silleen jää kattelemaan koko päiväksi, että ei niin hirveästi koukutu. Sitten kuitenkin tulee Subilta se pääohjelma, niin sehän on leikattu sitten ammattitaidolla ja tunteella, niin sieltä sitten näkee ne parhaimmat kohdat. Ootko sä muuten kattonut noita joitain jaksoja, missä sä oot ollut? Tai kaikissa jaksoissahan sä oot ollut, mutta ootko kattonut? No en ole koko kautta katsonut, mutta kyllä mä varmaan jotain 5 tai 8 jaksoa on kattonut. Pitäis katsoa loputkin. Mitä jaksoa sä oot kattonut esimerkiksi? Mitä siellä on tapahtunut? No mä katsoin joskus tuosta alkutalvesta vähän enemmän niitä, tai ne mitkä katoin, niin en mä nyt enää muista samaa, mitä siellä tapahtuu. Niin, tuliko jossain kohtaa sitten, millainen olo siitä tulee, kun katsoo itteensä niin kuin TV:stä? Tuleeko sitten semmoinen, jes mä oon tuolla noin, mä oon julkis, vai semmoinen, että hävettää, vai millainen olo tulee? Joillahan tulee semmoinen, että ei pysty katsoa itteensä TV:stä, mutta millainen sulla tuli? No, ei varmaan mitään tuommoista, että jes mä oon julkis oloa. No ei oo. Siis vähän sama kuin omaa ääntää kuulee jostain, usein niin kaikesta kuulostaa niin oudolta, niin kyllä se tuntuu tosi oudolta katsoa, että hei tuolla mä oon ja hillun ja toi on oikeasti näytetty telkkarissa ja oh my god. Niin. No lähtisit sä uudestaan Big Brotheriin, jos joskus pyydettäisiin? No en lähti silleen täyspainoisesti ja nyt kun on kuitenkin huomattu, että sit vanhoilla että Ninot ja Nikot ja näähän ei tiennyt, mutta nyt on kuitenkin huomattu, että vanhoilla asukkailla saattaa sit vähän olla etulyöntiasemaa ja just kun sinne niitä suosituimpia otetaan, niin sitten taas, että mullakin oli kuitenkin ihan hyvä suosikkiasema, niin mun mielestä se olisi epäreilua sitten muilta ottaa mahdollisuuksia pois. Niin. Jos lähtisi muutenkin, että eiköhän se mun kohdalta nähty. Että ehkä jos olisi hyvät bileet luvassa ja hauskaa fiilistelyä ja nostalgiaa ja kivan näköisiä tyttöjä, niin ehkä mä sitten lähtisin 1 viikonlopuksi pilettää, mutta en pidemmäksi aikaa. Koet sä että sut on niin nähty? Joo. Joo, okei. No, mites sitten, että sä voitit Thaimaan matkan? Mistä sä muuten voitit sen? Eikö se ollut joku
Te saitte semmoiset jotkut ruuat vai miten se meni? Joo, siellä oli sellaisia ihan sikahyvän makuisia jotain thai-guffe-hommia tai näin. Ja sitten oli sellainen joku sponsorikilpailu tai mikäli oli, että annettiin kauniin itämaisen tavan mukaan sitten toisillemme jokainen annos. Ja sitten se annos, mikä mulle heti ekaksi ojennettiin, niin sieltä löytyikin kiva sellainen pinkkilappu, missä luki, että pääsen Taikkulaan. Mites sitten, onko matka jo käytetty? Ei ole. En silloin viime talvena mennyt, niin tänä talvena nyt sitten Suomen pakkasia pakoon on menossa. Okei. Millä fiiliksillä lähet Thaimaaseen? Varmaan aika hyvillä. No tosi onnellisena. Ja no ikävä kyllä on vähän PA, että matkarahoja tarvii, mutta mulla on nyt toi mun ihana rakas fysioterapeutti-kämppis, niin meillä pikkasen oli puhetta, että mä tarjon sille reissun, se tarjoaa mulle käyttörahat, mutta voi olla, että se mun kämppis alkaa vielä katumaan tätä diiliä. No kohta alkaa taas Big Brotherin uusi kausi, niin aiotko seuraa tätä tulevaa kautta? Mä en aiemmin tiennyt, mutta nyt musta alkaa itse asiassa siis ala löytää itsestäni pienen BB-fanin itse asiassa. Okay. Et jännittää hirveästi, että ketä sinne niin menee kokemaan sen jutun tänä vuonna. Ja sitten niin, mua kiinnostaa kans, että kun oli vähän lupailu, että se talo olisi täällä tänä vuonna joku semmoinen epäkodinomainen ja sit joku ihmemaa tai joku tämmönen. Ja mä tuun kuolemaan vaan kateuteen. Sitten se on kuitenkin joku pinkki ihmemaa tai joku tosi makea paikka. Ja just siellä semmoinen, mitä sä olisit halunnut. No joo. Teillä oli semmoinen tylsä kellarin näköinen joo, talo. Se oli niin tylsä. Oliko ruma? No oli siellä ihan hienot kaapit ja ihan kiva silleen, mutta kyllä sellainen ihmemaa tyyli Slovenian tyttöjen huone olisi ollut hieno. Niin, teillä oli muuten Sloveniasta tämä vaihtoasukat Sandra siellä, niin miten, onko Sandraa pidetty enää mitään yhteyttä missään Facebookissa tai missään? Joo, itse asiassa Elisahan kävi siellä, toi Elisabeth, niin se kävi Sandran luona kylässä. Ja sitten me ollaan joskus Sandran kanssa pikkasen jotain, mutta ei nyt ihmeempiä. Ja niin. Sitten harmittaa, kun Reililläkin, niin meinasin, tai laitettiin jotain viestiä Sandran kanssa, että olisi vähän Mariborissa käynyt sitä katsomassa, mutta sitten se juttukaan ei sitten toiminut, niin no, ei nähty. Tällä viikolla tosiaan alkaa Big Brother tuossa, milloin se alkaa? Tiistaina ja... Tiistaina 247 varmaan kick-offit ja keskiviikkoon sitten TVn puolella, niin sitten tosiaan alkaa Big Brother. Millaisia henkilöitä sä haluisit taloon tänä vuonna? Haluisit sä niin kuin jotain vanhempia kuin viime vuosina vai mimmosia? No en mä tiedä, että omanlainen miksi, että no ehkä voisi olla vähän sitä vanhempiakin, kun nyt on ollut aika nuorta porukkaa painotuksessa ja en mä tiedä, siis omanlaisia persoonia, jotka sitten menee sinne sillä mielellä, että ottaa kaiken irti ja nauttii siitä. Okei, no lähetät tähän loppuun vielä terveiset kaikille kuuntelijoille ja kaikille, jos sulla nyt, on sulla muuten aika paljon faneja, koska sähän tulit toiseksi ja netissä on ihan hirveästi, eikö ollut kaikkia keskusteluja ja kaikkia hirveästi faneja, niin lähetä kaikille faneille ja muillekin kuuntelijoille terveiset tässä. Mitä ikinä haluat lähettää vaan tähän loppuun? No kaikille kuulijoille ja BB-faneille ja näin, niin ottakaa nyt tästä syksystä kaikki irti ja älkää vaipuko talvimasennukseen, vaan nauttikaa aina silloin tällöin punaviinilasillisesta ja kynttilöiden valoista ja suitsukkeista ja silleen, että imeytykää oikein siihen syksyn fiilikseen ja nauttikaa BBstä, jos meinaatte katsoa. Ja näin. Kiitti Marika sulle, että pääsit tulemaan tänne. Ja nyt tähän loppuun kuunnellaan Marika Haastiksen loppuun Jennifer Lopez featuring Lil Wayne, I'm Into You. Onko tuttu biisi muuten sulle? Joo. Ootko kuullut? Meneekö ihan ok vai onko ihan surkea? Meinasin just tänne, että saanko sanoa rehellisesti. On se ihan kiva video ja J-Lo on siinä videossa tosi hot, mutta kyllä se menee, mutta J-Lo on niin paljon kyllä sellaisia tanssittavampia. Parempiakin, joo. Mutta tää on kyllä ihan söpö. Joo, ja tää kuunnellaan seuraavaksi. Kiitti tosiaan Marika sulle, että pääsit tulemaan. Okei, kiitos kutsusta. Ja tosiaan seuraavaksi Jennifer Lopez featuring Lil Wayne, I'm Into You. Ja sen jälkeen sitten studioon saapuu vieraaksi Vares-elokuvissa pääroolia näyttelevä Maria Järven Helmi, mutta nyt siis Jennifer Lopezia.